Tervetuloa jälleen Turun yliopiston tiedelinjalle. Ja tänään meillä on aiheena Turun akateemiset juuret, elämää Turun akatemiassa. Ja pakko tähän heti alkuun sanoa, että tämä on itse asiassa, saimme kahdeltakin ihmiseltä vinkin, että tämä on aihe, mitä haluaisivat tiedelinjalla kuulla. Eli jatkossakin kannattaa ehdottaa aiheita. Ja meillä on tänään aivan loistavat asiantuntijat aiheesta keskustelemassa. Eli meillä on mukana historian dosentti Jukka Sarjala, joka on Turun Akatemian aikaan tehtyjä väitöskirjoja ja sitä sen ajan elämää tutkinut. Tervetuloa. Kiitos. Ja Suomen historian tohtori koulutettava Mari Välimäki. Ja tässä on heti pakko mainita myös, että 17.4. Mari väittelee tohtoriksi Turun yliopistossa ja hänen aiheenaan on rikotut lupaukset, esiavialliset suhteet ja toimijuus Ruotsin yliopistokaupungeissa 1600-luvun lopulla. Ja tästäkin aiheesta sitten tänään kuulemme lisää. Ja mukanaan sitten myös tuolta matemaattis-luonnontieteelliseltä puolelta biodiversiteettiyksikön johtaja professori Ilari Sääksjärvi, jolla on sitten vähän uudenlainen näkökulma tai erilainen näkökulma myös tähän teemaan. Ja ennen kuin päästetään meidän asiantuntijat tuossa ääneen, niin muistutaan siitä, että tiedelinjassahan on aina teillä yleisöllä mahdollisuus kysyä, eli tuolla alhaalla on chat-laatikko ja sitä kautta voi sitten esittää kysymyksiä ja meidän asiantuntijamme niihin sitten vastaavat ja voi myös kommentoida. Ja minä olen Turun yliopiston tiedottaja Erja Hyytiäinen ja olen tässä juontajana ja minulla on apuna tuolla tekniikan puolta hoitamassa kollegani Antti Tarponen. Mutta lähdetään liikkeelle. Kysytään asiantuntijoilta ensimmäisenä. Itse asiassa Jukka Sarjala pääsee ääneen ensimmäisenä kertomaan, että mikä on sinun näkökulmasi, kun puhutaan Turun akateemisista juurista ja elämästä Turun akatemiassa. Kiitos. Joo, ehkä minun on luontava tässä sanoa muutama sana minun tutkimuksista, että sitten kun siitä katsojat, kuuntelijat havaitsee, mikä on minun näkökulmani. Mä olen muutamia tutkimuksia tehnyt Turun akatemiasta ja tästä sen seuraajasta eli keisarillisesta Turun yliopistosta. 90-luvun lopulta alkaen mä tutkin useit vuosia niin affektioppia ja Turun Akatemian, kuninkaallisen Turun Akatemian musiikkifilosofiaa. Se nyt ei ole mikään ihan keskeisin aihe siellä ollut, se oli hyvinkin marginaalinen, mutta mä olin siihen aikaan kiinnostunut kovasti affektioopista ja sen sivua sanaan moraalikäsityksiä, moraalioppia ja luonnonfilosofiaa. Ja siinä tuli esille just nämä dissertaatiokäytännöt ja väittelykäytännöt ja kielikysymykset ja kaikki muut. Ja sitten sen jälkeen mä oon toimittanut yhdessä muiden kanssa niin Henrik Gabriel Portaanin luentoja estetiikasta ja kirjallisuuden historiasta, jolloin mä taas sitten perehdyin hiukan Portaaniin ja hänen tapaansa luennoida. Se ilmestyi Portaanin kootuissa teoksissa 2000-luvun alussa. Sitten mä oon toimittanut sen pienen kirjasen näistä väitöskirjoista, jotka käsittelee Turun Akatemian väitöskirjoista Portaanin johdolla tarkistetuista, esitetyistä väitöskirjoista, jotka käsittelee tunteita, sympatiaa ja affekteja. Ja sitten nyt viimeisin tutkimus, joka ilmestyi viime vuonna, niin käsittelee Turun romantiikkaa ja se taas sivua hyvin läheisesti kyllä Turun yliopistoa, koska Turun romantikot oli kaikki yliopiston opiskelijoita ja heidän tukioihinsa kuuluu dosenttikuntaa ja jotkut adjunktit eli apulaiset, nykyään sanottaisiin apulaisprofessorit. Et siinä on tämmöinen kirjo löytyy, mutta olisi tietysti hieno sanoa, että olisi kirjoittanut oikein paksun ja seikkaperäisen kirjan Turun Akatemiasta, mitä mulla ei ole. Että ne on tietysti tämmöisiä niin spottivaloja tämmöiseen pitkään historiaan, joka on melkein 200 vuotta. Et näin, kiitos. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten Mari, kerrotko sinun näkökulmasi Turun Akatemiaan? Joo, sama juttu kuin Jukalla, että ei ole mitään paksua kirjaa aiheesta, niin kuin Klingi on joskus tehnyt, mutta
mutta erilaisia spottivaloja. Mäkin olen tosiaan siis väitöskirjassani tutkin esiaviollisia suhteita opiskelijoiden Turussa ja Uppsalassakin. Ne on ne kaksi yliopistokaupunkia, joita mä oon tutkinut. Ja se nyt tietysti sit tarkoittaa kaikenlaista muuta kuin sitä ehkä niinkään opintoihin liittyvää elämää, joskin sekin sivuaa sitäkin. Ja sit mä oon ollut mukana tuossa somehistoria-oppiaineessa on sellainen konsortiohanke käynnissä yhdessä Åbo Akademiin nordiska historian kanssa, Tiemeren yli, Vägen över havet, jossa on ollut tohtorikoulutettavana töissä ja tutkinut opiskelijoiden liikkumista Ruotsin valtakunnan sisällä 1600-luvulla. Ja se onkin ollut hyvin mielenkiintoista seurata sitä, että miten ne opiskelijat pääsääntöisesti siinä hankkeessa tutkitaan Turun ja Uppsalan välistä vuorovaikutusta, joten se painottuu sit mun osalta siihen se tarkastelu, miten opiskelijat liikkuu Turun ja Uppsalan välillä ja ketkä liikkuu, mutta myös sit sivuan sitä, kun muita ruotsalaisia 1600-luvun yliopistoja, Lundia, Tarttoa ja Greifswaldia. Ja sitten kolmas semmoinen teema, josta olen kirjoittanut, on sitten Turun Akatemian konsistorin, eli yliopistoilla oli tästä omat tuomioistuimet, joka sama aika hallinnollinen elin, niin niiden kommunikaatiota Turun kaupungin muiden tuomioistuinten kanssa, miten ne kommunikoi hovioikeuden ja tuomiokapitulin ja sit kaupungin tuomioistuinten kanssa 1600-luvulla. Niin sellaisia näkökulmia on mulla tähän aiheeseen. Kiitos Maria. Sitten vielä Ilari. Sitten vielä Ilari. Mitä sinä katselet tuota aikaa? Mä katselen tätä vähän ehkä eri näkökulmasta ja mulla oikeastaan voisi sanoa, että innostus tuohon aikaan lähtee sieltä pikkupoikavuosista, jotka sitten innoitti mua myös siihen tutkimukseen, mitä tekee. Eli silloin kun mä pieni olin, niin tuli luettua hyvin paljon tutkimusmatkailijoista. Ja tutkimusmatkailijat oli semmoinen teema, mikä mua kiehtoi valtavasti ja sai oikeastaan ryhtymään sille alalle, mitä nykyään tekee. Eli tuntemattoman eläinlajiston tutkimus ja niiden tuntemattomien lajien etsintä eri puolilla maailmaa. Ja silloin kun niitä kirjoja pienellä poikana luki, niin niissä hyvin harvoin puhuttiin mitään suomalaista tutkimusmatkailijoista. Ne lähinnä koski sit näitä muiden eurooppalaisten maiden suuria nimiä. Ja sitten vasta myöhemmin on tajunnut sen, että kuinka paljon Turustakin ollaan lähdetty hyvin aikaisessa vaiheessa niin tosi mielenkiintoiselle reissuille. Ja se on aihepiiri, joka mua kiehtoo valtavasti ja on hirveän onnellinen, että esimerkiksi nyt siitä puhutaan Turun Akatemiassa tässä tiedelinjalla. Ja se on aihepiiri, jota mun mielestä Turun kaupunki ja Turun yliopisto ja Åbo Akademia voitaisiin kaikki yhdessä edistää yhä enemmän. Voitaisiin puhua siitä, että ne akateemiset juuret kuitenkin meidän maassa on täällä ja hyvin harvoin siitä itse asiassa puhutaan. Ja tietysti jos ajatellaan sitä luonnontieteellistä akatemia-aikaa, Turun Akatemian aikaa, niin siellä on tapahtunut aika pahoja asioita Turun palon yhteydessä. Me menetettiin silloin hyvin paljon niitä aineistoja, mitkä olisi nyt muodostaisi tavallaan hienon pohjan esimerkiksi Suomen ja maailman laiston ymmärtämiselle, mutta niistä onneksi on jonkun verran säilynytkin. Ja mulla on onni tehdä töitä paikassa, jossa mulla on ympärillä on noin 4 miljoonaa eläintä, tieteellistä eläinnäytettä, ja niistä itse asiassa muutama 10 000 on myös tätä vanhaa aikaa. Eli ne kertoo siitä elävästi, ja niitä laatikoita, kun katselee ja niissä olevia näytteitä, niin siinä tulee semmoinen tietty kunnioitus siitä, että kuin upeita töitä silloin hyvin aikaisessa vaiheessa on tehty, ja toisaalta sitten taas niin vähän sen jälkeenkin, että on rakennettu tavallaan niille akatemia-aikaisille kokoelmille, niin sitten sitä uutta kokoelmaa. Tämmöinen näkökulma. Hyvä, kiitos. Aloitetaanko ihan perusasioista, eli siitä, että koska akatemia perustettiin, miksi se perustettiin ja mitä siellä opetettiin ja tutkittiin? Olisiko Mari, aloittaisitko sinä, kertoisitko ihan näitä taustoja? Voin kertoa. Turun akatemia perustettiin 1640. Perustettiin siksi, että Ruotsissa siis ylipäätään kehitettiin hallintoa, koulutusta suurvaltakaudella tai tämmöinen suuri valtiorakennusprojekti, johon tämä kytkeytyi, tämä Turun Akatemian perustaminen. Tietysti se oli myös puhdasoppisuuden aikaa, tarvittiin siis pappeja, jotka opettaa oikeaa luterilaista oppia myös täällä valtakunnan itäosassa. Varsinkin siinä 1600-luvun alussa puhuttiin sitä, kuinka täällä tuo uskon tai oppikäsitys on vähän heikolla tolalla, mutta pappien lisäksi tarvittiin myös virkamiehiä,
oikeusoppineita, koska oikeusjärjestelmää uudistettiin samaan aikaan. Ja se oli tämmöinen niin kuin moninainen tilanne. Ja mitä siellä sitten opetettiin, niin opetettiin tietenkin teologiaa. Teologia oli tärkeintä, se oli tärkeintä myös Uppsalassa ja Tartossa, muissa yliopistoissa. Teologialla oli eniten professuureja. Sitten sen lisäksi opetettiin lääketiedettä, juridiikkaa ja sitten sen lisäksi oli filosofinen tiedekunta, jossa sitten oli matematiikan professori, muistaakseni fysiikan professori erikseen. Ja sitten nyt pitää luntata itämaisten kielten ja kreikan professori oli yhteinen, sitten etiikan ja politiikan professori, historian professori, kaunopuheisuuden, runousopin ja logiikan professori. Mutta Turku oli sillä tavalla selkeästi pienempi kuin esimerkiksi Uppsala, että meillä oli Uppsalaan verrattuna yhdistettyjä professuureja, ja Uppsalassa oli sillä tavalla eriytyneempiä professuureja. Ja iso osa aineista pyrittiin niin kuin viemään läpi kerran vuodessa, luennoimaan nämä eri oppiaineiden teemat, mutta sitten oli joitain niin kuin juridiikkaa, jossa se sykli oli 2 vuotta, tai teologia jossain aineissa. Eli nämä teologian professorit oli erikoistunut vähän niin kuin eri alueisiin, Uuteen testamenttiin, Vanhaan testamenttiin ja sitten tähän luterilaiseen oppiin. Näin. Haluatko Jukka tai Ilari täydentää? No mä voin tätä napata tästä tähän Marin hienoon esitykseen. Ei paljon lisättävää tai jotain yksityiskohtia, mutta siis tosiaan 4 tiedekuntaa, joista teologinen tiedekunta on ylin. Se meni niin kuin tämmöisen Pariisin yliopiston mallin mukaan tämä homma ja se tuli Uppsalan kautta, koska Uppsalan konstituutiot oli varmaan niin kuin nojautu Pariisin yliopiston konstituutioihin. Ja taas sitten Turun Akatemian konstituutiot, eli nämä perussäännöt ja määräykset, niin nojautui siis Uppsalan yliopiston konstituutioihin. Niitä oli kahdet konstituutiot, karoliiniset ja Prahe-konstituutiot, josta karoliiniset oli vanhemmat alun perin kai, tai ainakin joku versio vuodelta 1625 ja 1655 on uudistettu versio. Ja sitten taas Turun Akatemian varten laadittiin omat erilliset konstituutiot, nämä Prahen konstituutiot vuodelta 1661, niitä ei koskaan kylläkään vahvistettu, mutta ne oli voimassa vuoteen 1828, jolloin yliopisto muutti Helsinkiin. Mä sanon tästä nimistä vaan ihan lopuksi vielä, että kun on vähän kiistelty siitä, että kun puhutaan kuninkaallisesta Turun Akatemiasta ja puhutaan keisarillisesta Turun yliopistosta, että nämä on jälkikäteen keksittyjä nimityksiä, mulla joku väitti joskus, mutta ei ne kyllä varmasti ole siis. Kyllä ne on virallisia nimityksiä, aikalaisnimityksiä, eli siis Regia Academia Abuensis, joka on kuninkaallinen Turun Akatemia, tai sitten keisarillinen Turun yliopisto, joka on siis jo keisariaikaa sen jälkeen, kun Ruotsin valtakunnan itäosa siirtyi Venäjän imperiumin osaksi 1808-9, niin sitä on nimitetty ruotsin kielelläkin Keisarliga Universitetet i Åbo, jolloin ne on niin kuin virallisia nimityksiä, että kyllä niitä musta niin kuin voi käyttää ja viljellä. Mutta ei nyt tämän enempää. Entäs Ilari? Joo, tuossa oli mulla paljon lisättävää historioitsijoiden alustuksiin, mainiot alustukset ja mielenkiintoisia ja mullekin paljon uutta tietoa mulle myös, mutta ehkä tuossa jos ajattelee näitä suuria nimiä, jotka mun mielessä aina on, niin hauskaa on myös se, että Turun Akatemian aikana ja tuossa Marin alustuksessa, kun tuli esimerkiksi Uppsala yliopisto, niin siellä on ollut jo tämmöistä samantyyppistä yliopistovaihtoa, mitä nykypäivänäkin on. Eli lähdetään tiettyjen opintovaiheen jälkeen, lähdetään pätevöitymään toiseen yliopistoon ja sitten tullaan ehkä takaisin. Niin tässä tapahtui Turun ja Uppsalan välillä vähän samaa toimintaa. Että jos ajatellaan vaikka Per Kalmia, joka on tämä meidän ehkä kuuluisin näistä tutkimusmatkailijoista, niin hänkin lähti Turun Akatemian opintojen jälkeen Uppsalaan pätevöitymään, ja sieltä lähti sitten pitkälle tutkimusmatkalle, ja sen jälkeen palasi Uppsalan kautta Turkuun, ja sai täällä sitten taas jatkaa professuurissa. Eli hyvin paljon semmoista samanlaista akateemista elämää myös, mitä nykypäivänäkin. Niin, se tuossa oli aika mielenkiintoista, että esimerkiksi just Jukan puheenvuorossa vilahti Pariisia, ja Marillakin tuli tämä Ruotsin suurvallan monta kaupunkia, ja Ilarilla sitten taas ihan mennään tutkimusmatkoihin, eli hyvin kansainvälistä oli tuo aika, tuokin aika. Miten Turku, minkälainen Turku oli suhteessa muihin? Mari, mainitsitkin, että pienempi kuin Uppsala.
Ruotsin valtakunnan toisena perustettiin Tarttu ja sitten Turku kolmantena, niin mitä erityispiirteitä Turulla oli verrattuna muihin? Oliko jotakin? No, Turkuhan on siis hyvin erilainen kaupunki esimerkiksi kuin Uppsala. Uppsalan yliopisto on tässä, niin kuin Jukka, kun siitä mainitsi, että se on tässä, koska 1600-luvulla edetään tosiaan tämmöisessä hyvin patriarkaalisessa yhteiskunnassa, joka tarkoittaa myös, että kaikki on hierarkkista. Myös yliopistojen välillä vallitsee hierarkia. Ja Uppsalan yliopisto on siis Ruotsin valtakunnan yliopistohierarkiassa korkeimmalla. Ja Uppsala on selkeästi yliopistokaupunki. Ja Turku siihen verrattuna sitten taas Uppsala tai yliopistolla on tärkeä merkitys, mutta Turku on samaan aikaan, Turku on kauppakaupunki, Turku on yksi Ruotsin tapulikaupungeista, jolla on oikeus käydä ulkomaankauppaa. Siihen aikaan tämä ulkomaankauppa oli rajattu tiettyihin kaupunkeihin ja Turku on yksi niistä, jotka sitä kauppaa saa käydä ja se tietenkin vaikuttaa kaupungin ilmapiiriin. Se on siis hyvin kansainvälinen, niin kuin totesit. Ja samaan aikaan Turussa on tietenkin myös kirkollinen keskus, meillä on tuomiokapituli, tuomiokirkko ja sitten meillä on hovioikeus, oikeudellinen korkein instanssi täällä valtakunnan itäosassa on Turussa. Ja sitten täällä asuu myös valtakunnan tai maaherra, joka oli Pietari Brahe tietysti pitkään. Eli tavallaan Turku on semmoinen niin kuin maallisen ja kirkollisen hallinnon keskus täällä itävaltakunnassa, mutta myös kaupan keskus, jota Uppsala ei ole. Uppsala on selkeästi, niin kuin Uppsalan ohi viedään tavarat Tukholmaan kaupattavaksi ja Uppsala on enemmän semmoinen selkeästi niin kuin kirkollinen keskus, joskin yliopistolta merkittävin. Tarttu, Greifswald ja Lund. Lundia harvoin ajatellaan nykyään sellaisena niin kuin Ruotsista irrallisena osana, mutta 1600-luvullahan tulee osaksi Ruotsia ja kaikki nämä kolme viimeksi mainittua yliopistoa ovat ikään kuin raja-alueiden yliopistoja. Varsinkin Lund ja Tarttu kärsii siitä, että siellä käydään taisteluita 1600-luvun aikana, ja yliopistojen toiminta ei ole niin kuin koko aikaista. Ja Greifswald sitten taas kuuluu tämmöisen saksalaiseen alueeseen, joka on osa Ruotsin valtakuntaa, mutta sillä on sanottu, että Greifswaldin yliopistolla oli esimerkiksi eri konstituutiot kuin Turulla. Ja Turussa, Tartussa ja Lundissa oli sitten Uppsalan konstituutiot käytössä, niin kuin Jukka mainitsi tuossa. Ja tavallaan kaikilla kaupungeilla on vähän omat piirteensä. Joo, jos mä taas jatkan tuosta Marin esityksestä sen verran, että tosiaan Uppsala oli sisämaan kaupunki ja mun nähdäkseni se oli vähän vaikeampi saada esimerkiksi kirjallisuutta kuin Turkuun, kun Turku oli satamakaupunki ja paremmat kauppayhteydet. Mutta sitten taas tosiaan se yliopisto oli vanhempi ja isompi, se oli perustettu, se on Pohjoismaiden vanhin Uppsalan yliopisto, 1477 perustettu ja isompi, mutta että mulla on sellainen käsitys, että siis väkilukuhan oli Turussa 1700-1800-luvun vaihteessa se oli korkeampi kuin Uppsalassa. Kyllä, Uppsalassa oli semmoinen 2500 asukasta koko vuosi, ja Turussahan se nousee sinne yli 6000 sitten muistaakseni, ellei nyt ihan väärin muista, mutta siis Turussa on siis noin 6000 ihmistä muistaakseni 1600-luvun lopulla. Enihän se suurempi kaupunki. Joo, ja 1810-luvun puolivälissä niin Turussa on noin 15 000 asukasta, kun Uppsalassa on selvästi vähemmän. Ja se on tosiaan, Uppsala on taas ollut tämmöinen, se on leimallisesti kyllä yliopistokaupunki ja arkkipiispakaupunki, mutta se on ollut vähän tämmöinen maalaismaisempi, ainakin niistä aikalaiskuvauksista päätellen, että se on tämmöisiä turvekattoisia taloja enemmän ja tämmöistä puutalo kantaa enemmän kuin Turussa, että näin. Oliko yliopisto se, mikä kasvatti osaltaan, tai yliopistoakatemia se, mikä kasvatti osaltaan Turkua, vai mistä johtui tämä Turun vahva kasvu? Toiko se elinvoimaa kaupunkiin? No, varmasti tuo elinvoimaa kaupunkiin, koska se tuo myös osaamista kaupunkiin ja erityisesti porvaristohan kyllä myös alkoi laittaa poikiaan enenevässä määrin 1600-luvun aikana sinne siis suorittamaan opintoja yliopistoon. Sillä tavalla varmasti se tuo osaamista kaupunkiin, mutta mä en nyt ehkä ole ihan varma siitä, että osaanko mä vastata täysin siihen, että miksi Turun kaupunki kasvaa 1600-luvun aikana, mutta selkeästi kaupungissa on vetovoimaa myös niin kuin työntekijöiden tarvetta, työmahdollisuuksia selkeästi kaupungissa on, mutta mä en ole varma, että onko se yksi syy,
oikeastaan ainoastaan akatemia, vaan varmasti kyse liittyy voimakkaasti kaupankäyntiin ja siihen niihin elinkeinoihin. Sinähän sehän akatemia ja myöhempi yliopisto, niin Turussa ei ollut vielä kauhean iso opiskelijamäärältä, että se oli noin parisataa, kun oli alun perinkaan niitä opiskelijoita, jos en väärin muista, että se säilyi 1600-luvun ja läpi 1700-luvun se opiskelijamäärä noin 200 ja vähän yli, ja se kohoo sitten joskus tuossa 1810-luvun lopulla ja 1820-luvulla ennen yliopistoa siirtoi Helsinkiin, niin se kohoo sitten pikkusen, mutta että mä muistan tämmöisiä lukujakin kuin jotain 220 tai 215, että ei se nyt ihan päätä huimaa, että 8 osakuntaa oli yliopistolla silloin 1800-luvun alkukymmeninä. Mutta en mäkään osaa vastata tuohon, että miksi, vaikuttiko yliopisto Turun kaupungin kasvuun. Se on hankalampi kysymys. Mutta yksi, mitä siellä syntyi, eli tutkimusta tehtiin ja väitöskirjoja jo silloin. Sinä olet, Jukka, tutkinut tuon ajan väitöskirjoja. Mitä silloin tutkittiin? No, mä voin siitä ihan lyhyesti sanoa. Ensinnäkin se on tietysti hämmentävää, kun perehtyy niihin väitöskirjoihin ja perehtyy tuohon varhaisempaan yliopistoaikaan 1600-luvulla ja 1700-luvulla, niin se ei ollut mikään niin kuin tutkimuslaitos tai tutkimusyliopisto. Se on hyvä muistaa, että se on enemmän opetusyliopisto, että nimenomaan tähdennettiin sitä, että dissertaatioissa eli väitöskirjoissa ja muissa opinnäytteissä, niin ei saanut esittää juuri uutta tietoa, vaan sitä tietoa, mikä oli sen laitoksen tai koko yliopiston hyväksymä. Sitä tuli ikään kuin opillisesti varmaa ja hyväksyttyä. Uuden tiedon vaatimus tulee sitten, kun tulee nämä sivistysyliopistotouhut ja keskustelu, joka alkaa tuossa 1700-luvun lopulla lähinnä niin kuin saksalaisesta kulttuuripiiristä, että sitten ruvetaan miettimään sitä, että ja pohtimaan sitä, että jos että tutkimuksen pitää tuottaa uusia tuloksia ja kritisoida vanhaa. Mutta nämä dissertaatiot, sinänsä se on jännittävä systeemi ollut aikanaan, että se on ollut pohjoiseurooppalainen. Mä en tiedä kuinka laajalla se on niin levinnyt, mutta siitä on nyt viime vuosikymmenenäkin tehty tutkimuksia tästä järjestelmästä, kun se ei ole varmastikaan mikään ihan globaali juttu ollut. Ja ne on suurimmaksi osaksi latinaksi, sitten on käytetty myös kreikkaa, hebreaa ja myös ehkä mitäs vielä kieliä? Ruotsia tietysti 1700-luvulla. Mutta enimmäkseen on latinaksi, niitä on säilynyt siis kai, onko niitä kaiken kaikkiaan, ei nyt ihan kai 4000, mutta siis tältä Turun ajalta. Ja niitä on 7 tai 8 eri lajia. Et siellä on tämmöisiä niin kuin pro exercitio, pro gradu, pro venia docendi. Siis pro exercitio ja pro gradu dissertaatiot on nyt yleisempiä. Pro exercitio tarkoitti sitä, että niitä kirjoja laadittiin latinan kielen harjoitusta ja väittelyharjoituksia varten, disputaatiota varten. Et se on niin kuin latinan kielen näyte ja osaamisnäyte. Ja sitten taas pro gradu on sananmukaisesti tietysti tutkintoa varten. Ja niitä on varmaankin ollut vähemmän ja ne on ollut ehkä sisällöltään pikkusen itsenäisempiä ja kehittyneempiä, koska niitä monesti laati professorit. Mutta ne on erikoisia, pikkusia, vihkosia, semmoisia yleensä duodekumokoossa tai joskus kvarttokoossa 20 sivua, 40 sivua, ne vähän vaihtelee ne laajuudet, ei mitään, ne ei mitenkään verrattavissa nykyisiin väitöskirjoihin, eikä edes nykyisiin pro gradu opinnäytteisiin, ne on paljon suppeampia ja ne on tietysti vähän vaikea selkosta latinaa, neolatinaa, ja oppineiden latinaa, niistä on aika kimurantteja, joskus se sisällöt riippuu tietysti opinalasta. Niitä on eri aloilta paljon, että eniten varmaan on siis filosofisessa tiedekunnassa, joka on se yleistiedekunta ollut, jossa oli eniten niin kuin erilaisia oppituoleja, joka oli myöskin vähiten arvostetuin. Se oli alin tiedekunta, että kaikkien piti läpäistä ensin filosofisen tiedekunnan vaatimuksen, sitten vasta saattoi jatkaa lääketieteelliseen tai oikeustieteelliseen, ja teologinen tiedekunta oli, niin kuin Kai Mari tuossa sanoi, että se oli se ylin ja arvostetuin, ja siellä oli mahdollisuus tehdä tohtorin tutkintoja, mutta ei muissa tiedekunnissa pitkään oli tämmöinen käytäntö. No, niistä voisi puhua enemmänkin niistä dissertaatioiden yksityiskohdista, mutta ne on sillä erikoisia, että ne vaatii niin kuin tosiaan
hyvää latinan taitoa, jos aikoo ottaa niistä kunnolla selvää, että siellä on lähdeviitteet ja siellä käsitellään asioita tietysti järjestyksessä, menee retoriikan mallin mukaan ja mulla ei nyt esittää tässä mitään skeemaa, mutta siellähän yleensä aloitetaan jostakin etymologiasta ja sanojen niin kuin selityksestä ja johdatellaan asiaan ja sitten siellä on, no siellä on kaiken näköisiä vaiheita, mutta jos tästä jompikumpi teistä haluaa vielä jatkaa nyt, niin Mari tai Ilari. Melkein Ilari, hyönteispuolelta sitä tietysti itse niitä tutkinut ja ihailut tavallaan sitä, että sieltä se uutta tietoa hyönteistä kuitenkin aika paljon on kertynyt sen akatemian aikana, että mä muistan jostain lukeneeni, että Turun alueeltakin esimerkiksi tunnettiin Turun akatemian aikaa jo 1200 hyönteislajia, mikä mun mielestä on aivan uskomaton määrä siis siinä vaiheessa, että siellä on ihan mielenkiintoisia töitä tehty ja kymmeniä väitöksiä, väitöskirjoja esimerkiksi näihin hyönteislajistoihin liittyen, mutta tietysti ne on ollut pienempiä, paljon suppeampia töitä, niin kuin tuossa kuultiin äsken. Mutta tosi mielenkiintoisia havaintoja tehty ja lajihavaintoja, ja tavallaan ne muodostaa eräällä tavalla sitä pohjaa, millä tavalla ymmärretään nykypäivänäkin meidän vaikka Suomen lajistoa. Et sinällään se on hirvittävän harvi, että suuri osa niiden aineistojen takana olevista luonnontieteellisistä kokoelmista on siinä vaiheessa tuhoutunut. Mutta siellä on tosi jänniä tuloksia ollut, vaikkakin tietysti pienessä määrin verrattuna nykypäivään, niin eräällä tavalla siellä on luotu sitä pohjaa sit tälle nyky-Suomen luonnonkin ymmärtämiselle. Ja varmaan siinä, niin kun jos ajatellaan vaikka niitä luonnontieteellisiä, biologisia, eläintieteellisiä, kasvitieteellisiä väitöskirjoja, niin mä luulen, että siellä on ollut aika erilainen se, erilaiset ne tarkoitukset niillä. Mä muistan lukeneeni jostain, että esimerkiksi Carl Reinhold Salberg, joka oli kasvitieteen professorina Turun akatemiassa, hän korosti aina sitä keräilyn merkitystä, eli piti keräillä isoja kokoelmia ja luoda sitä pohjaa, ja sitten kaikki turhanpäiväiset filosofiset pohdinnat piti jättää niin kuin kakkossijalle siinä. Se on aika mielenkiintoisia. Sen takia mä olisin halunnut nähdä ne kokoelmat niin kuin siinä laajuudessaan, missä ne on kerätty. Siis ne olisi aivan mahtava aarreaitta, mutta nyt meillä on vain rippeitä niistä. Tosin ne rippeetkin on arvokkaita. Niin mietin, että pystyttekö te tai käytättekö te niitä rippeitä hyödyksi vai onko ne vain niin kuin ikään kuin tallessa? Kyllä niitä käytetään jo, että siinä on aina se, että nämä luonnontieteelliset kokoelmat on tavallaan kokoelmia, joilla on tietty alkupiste ja selkä ne kehittyy koko ajan, ne ei ole missään vaiheessa tavallaan pysähdy niiden kartuttaminen. Eli se alkuvaihe, mikä meillä Suomessa liittyy siihen Turun akatemiaan, jos sieltä on näytteitä jäljellä, niin ne on ne meidän Suomen vanhimmat luonnontieteelliset näytteet ja ne on äärimmäisen mielenkiintoisia, vaikkakin niitä on vähän niiden pohjalle on sitten rakennettu sitä uutta kokoelmaa, joka rakentuu koko ajan, eli nämä kokoelmathan kertyy, niihin karttuu siis kymmeniä tuhansia näytteitä vuodessa nykypäivänäkin, ja se pohja lähtee sieltä Turun akatemian ajalta. Ne on tärkeitä, ja toisaalta sitten taas ne kertoo myös ne näytteet ja näytelaatikot ja kaikki, mihin ne on kerätty, ne kertoo sen ajan esimerkiksi siitä, millä tavalla me ollaan ymmärretty luontoa, millä tavalla me ollaan ymmärretty, että mikä on vaikka laji. Se on ollut hirveän erilaista aikaa, on ollut ihan erilaiset käsitykset siitä, miten vaikka lajit kehittyy ja mitkä on eri eliöryhmien sukulaisuussuhteet, niin ne vanhat kokoelmat antaa meille hiukan tietoa siitä, että millä tavalla siellä on käsitelty, siihen aikaan on käsitelty, kun on ollut tietomäärä, on ollut paljon pienempi ja ne on nyt hyvin arvokkaita siinä, että me ollaan tälläkin hetkellä digitoimassa näitä kaikkia kokoelmia tämmöisillä hyvin korkea resoluutio korkearesoluutioisille kuville, eli yritetään saada se informaatio, mitä niissä on, niin säilymään tulevaisuuteen. Nyt en malta olla kysymättä, kun on väitöskirjoista tuossa puhuttu, niin Mari, sinulla muutaman viikon päästä, tai itse asiassa aika tarkkaa kuukauden päästä muuten on tuo väitös, niin, ja aiheena rikotut lupaukset, esiavialliset suhteet ja toimijuus, kerro vähän siitä, minkälaisia olivat nämä suhteet Turun akatemiassa? No, moninaisia, mutta tietysti siis näillä nuorilla miehillä, mä oon siis perehtynyt opiskelijoihin, mutta se kyllä niin kuin tämmöisiä esiaviollisia suhteita oli myös professoreihin kuuluvilla henkilöillä, niille, jotka eivät olleet naimisissa
Mutta että pääasiassahan ne opiskelijoiden suhteet on kyllä semmoisia, no niin kuin nykyäänkin opiskelijoiden suhteet, se on vähän semmoista, niin kuin siihen elämänvaiheeseen kuuluu, kuului silloin, kuuluu nykyään, se, että etsitään sitä kumppania, tai ihmiset on, niin kuin opiskelijat oli hyvin samanikäisiä kuin nykyään, he olivat joko niin kuin silleen myöhäisessä puberteetissa tai sitten niin kuin parikymppisiä, ja sillä tavalla niin kuin sukukypsiä, joten niin kuin he etsivät sitä seuraa. Ja suhteet oli vakavampia ja ei niin vakavia. Selkeästi sieltä on niin kuin nähtävissä, että jotkut oli vaan sellaisia, että nyt niin kuin vähän katsellaan, että mitä tästä tulee ja etsitään seuraa. Ja sitten toiset on ollut selkeästi niin kuin vakavampia, on ollut niin kuin puhuttu avioliitosta ja sillä tavalla. Mutta opiskelijoille se niin kuin avioitumisen mahdollisuus oli aika vaikea siinä mielessä, että no, ensinnäkin konstituutiot kielsivät opiskelijoiden avioitumisen, he eivät olisi saaneet mennä naimisiin, mutta sitten samaan aikaan ruotsalainen lainsäädäntö oli sellainen, että siellä tunnettiin sellainen, mihin toi rikotut lupaukset viittaa, on sellainen rikos kuin avioliittolupauksen rikkominen, joka pohjautuu jo niin kuin keskiaikaiseen kanoniseen lainsäädäntöön, jossa ikään kuin jos mies antaa naiselle lupauksen avioliitosta, eli käytännössä pari on kihloissa, jos he sen jälkeen on sukupuolisessa kanssakäymisessä, niin he on käytännössä naimisissa. Eli jos opiskelija on sitten antanut naiselle lupauksen avioliitosta ja he ovat olleet sitten niin kuin maanneet yhdessä, niin sitten he on käytännössä niin kuin naimisissa. Ja joissain tapauksissa sitten konsistorit myös painostaa näitä opiskelijoita ikään kuin sitten vihkimykseen tämän naisen kanssa. Ja siinä oli tiettyjä ehtoja, milloin ei voinut tai millä opiskelijat saattoi niin kuin evätä tämän. Esimerkiksi jos vanhemmat vastusti tätä avioliittoa, niin sitten sitä vihkimystä ei ollut, tai sitten tavallaan tuomiokapituli tuomitsi heidät eroon. Mutta että monenlaisia suhteita siellä oli ja selkeästi ei ole olemassa ikään kuin sellaista, usein ehkä olen kohdannut sen sellaisen stereotyyppisen ajattelun, että opiskelijat on niin kuin tämmöistä, niin kuin yhteiskunnan kermaa, jotka sitten käyttää hyväksi kaupunkilaisia piikatyttöjä. Ja tässä on niin kuin ensinnäkin sit romutettava se ajatus siitä, että opiskelijat eivät olleet pelkästään yhteiskunnallista kermaa. Esimerkiksi aatelisia Turun opiskelijoista oli hyvin pieni määrä, muistaakseni noin 5%. Eli suurin osa tulee selkeästi papistosta, papistaustaisia. Ja sitten siellä on niin kuin sen jälkeen suurimmat ryhmät on porvarissa ja talonpoikaistaustaiset opiskelijat. Ei käytännössä he on niin kuin tällaisia, siis kaupungissahan sitten niin kuin näinä piikoina tai palkollisina toimineet naiset saattoi hyvin olla tai olivat myös niin kuin, saattoi olla talonpoikaistaustaisia tai sitten porvareiden tyttäriä. Ja jos nämä konsistorit katsoivat esimerkiksi, että tämän opiskelijat kun kirjautuivat akatemiaan, niin he automaattisesti siirtyivät osaksi pappissäätyä, heistä tuli papistoa. Ja jos katsottiin, että tämä nainen oli sitten niin kuin vertaisessa asemassa tämän opiskelijan kanssa, tai jos he olivat syntyneet samaan säätyyn, niin sitten heitä saatettiin aika voimakkaastikin painostaa siihen vihkimykseen. Eli esimerkiksi tapauksia, joissa opiskelijat on talonpoikaistaustaisia tai he ovat porvaristosta lähtöisin, ja silloin heitä aika voimakkaasti sitten niin kuin suostutellaan siihen vihkimykseen. Ja käytännössä sitten se vaati myös sitä, että jos opiskelija meni naimisiin, niin hänellä piti olla myös jonkinlainen ammatti. Hänen piti olla kykenevä elättämään tämän puolisonsa ja tulevan perheensä. Näissä tapauksissahan yleensä oli siis lapsi jo joko tulon päällä tai jo syntynyt. Ja silloin, jos niin kuin he sitten meni naimisiin, niin sitten piti olla kykenevä elättämään perheensä. Että näin. Ja tästä hypätäänkin tavallaan lähes luontevasti tuonne opiskeluun, mikä tuli tuolla Jukan puheenvuorossa aikaisemmin vahvasti esille, että nimenomaan opiskelu oli se tavoite. Mainitsit Henrik Gabriel Porthanin ja minkälainen hän oli luennoitsijana. Henrik Gabriel Porthanhan on meille tuttu patsaana tuolla Turun tuomiokirkon lähettyvillä, mutta minkälainen mies hän oli luennoitsijana? Jaa, mulla on semmoinen käsitys, että hän oli, no ensinnäkin hän oli polyhistori, eli hän oli monioppinut, hän oli uskomattoman kehittynyt muisti. Hän on jotenkin siis semmoinen niin kuin muistihirviö, että hän pystyi ulkomuistista
siteeraamaan jotain latinan tai kreikankielisiä auktoreita pitkät pätkät, ja hän on kirjoittanut niitä luentomuistiinpanojakin just niin kuin tällä tekniikalla, kun mä erään latinistin kautta gresistin kanssa niitä joskus selvittelin, niin se sanoi mulle se asiantuntija, että nämä uskomattomia nämä portaani jutut, että ne tulee niin kuin tulee sieltä niin jostakin muistin onkaloista, vaan nämä pitkät sitaatit. Joo, hän oli siis tosiaan semmoinen niin kuin hyvin, siis sanotaan saksalainen professori, eli tämmöinen niin kuin säntillinen. Hän vierailikin Saksassa, tai hän oli tuolla Göttingenissä käymässä ja kiersi kyllä muuallakin muitakin yliopistoja tuolla Pohjois-Euroopassa silloin 1770-luvun lopulla. Luennoitsijana vissiin aika semmoinen hän oli hyvin ahkera, siis niitä dissertaatioita hänen johdollaankin tarkastettiin yli 200, hän opetti latinaa ja tarkasti opiskelijoiden kirjoituksia, ja sitten hän piti niitä luentojaan. Hän oli katederi kotona, hän piti myös yksityisluentoja omassa asunnossaan, sen lisäksi tämän auditoriossa luennoi. Ja mitä mä nyt sanoisin muuta, siis hän on ainakin enimmäkseen, hän on, siis kun hän oli niin kuin kaunopuheisuuden professori, hän luennoi latinaksi, mutta sen lisäksi hän tosiaan luennoi ruotsiksi ilmeisesti kotonaan, ja tämä luentosarja, minkä mä oon editoinut muiden kanssa, niin se on kirjoitettu ruotsiksi. Et se on niin kuin tämmöinen yksityisluento, ja luultavasti hän on luennoinut tästäkin asiasta Akatemian kirjastossa, koska hän saattoi mennä sinne hyllyjen väliin ja ottaa jonkun kirjan esiin ja esitellä sitä opiskelijoille. Ainakin jotkut on päätellyt siitä, että ainakin osa luennosta voitu pitää kirjastosta. Hän on niin kuin esitellyt ja demonstroinut niitä kirjoja siellä. Mä en nyt osaa muuta oikein sanoa hänen luennointityylistään, siis, mutta että enemmänkin tämmöinen, siis hän ei ole mikään teoreetikko varsinaisesti, hän on tämmöinen niin kuin ensyklopedisti ja kirjoitti valtavat määrät historiaa ja maantiedettä ja melkein mitä vaan sen ajan oppialoista. Et enemmän tämmöinen ensyklopedisti ja osas varmastikin saada niin kuin se kuulijakunnan sillä lailla mukaan se tähän asiaan luonnehtimalla niin kuin niitä opetettavia asioita, niin antamalla paljon anekdootteja ja esimerkkejä, niin mä oon jostakin lukenut, että hän tällä tavalla yritti elävöittää niitä. Mutta häntä ei niin kuin arvostettu teoreetikkona kauhean paljon, että tämän tyyppinen. Ja Ilarille sitten puolestaan annetaankin kaksi miestä, eli Kalm ja Spöring. Kerrotkos heistä? Joo, mun tuossa Jukalla oli mielenkiintoinen ajatus, tämä yksityisluennot kotona. Mä ajattelin, mä otan heti käyttöön, mun lapset on joutunut aina kuuntelemaan autossa niitä yksityisluentoja, ihan kauhuissaan, aina kun isä aloittaa kotona jotain puhumaan, niin pitäisi hommata sellainen puhujapönttö. Mutta joo, tuommoinen monipuolisuus, varsinkin Pär Kalmin kohdalla varmaan on sellainen aika tärkeä piirre, siis siinä, että kun hän lähti tutkimusretkelle näiden opintojen jälkeen ja Uppsala-visiittien jälkeen, hän siis oli Carvo Linnén oppipoika tai apostoli tai opetuslapsi, jonka Carvo Linnén sitten lähetti maailmalle, ja siellä hän teki tosi mielenkiintoisia luontohavaintoja Pohjois-Amerikassa, siis teki tämmöisen 4-vuotisen tutkimusmatkan ja kuvasi muun muassa Niagaran putoukset silloin, laati hyvin tarkan tieteellisen kuvauksen. Mun mielestä sekin on sellainen asia, mitä meidän pitäisi Turussa enemmän tuoda esille. Meillä on tosiaan mies on ollut professorina Turun Akatemiassa, joka on kuvannut Niagaran putoukset tieteellisesti ja julkaissut ne aikoinaan. Hyvin jännittävä persona. Ja sen tutkimusmatkan jälkeen, kun hän oli sitten taas Turun Akatemiassa professorina, niin mä voin kuvitella, että kuin mielenkiintoisia ne luennot on ollut, jossa hän on kertonut siitä, että mikä se uusi maailma on, mikä se Pohjois-Amerikka on ja mitä jännittävää siellä tapahtuu. Eli ihan varmasti ollut hyvin suosittuja luentoja siinä vaiheessa. Ja toisaalta taas Hermann Spöring oli hiukan erilainen, että hän ei ollut professori, vaan hän oli vain opiskellut Turun Akatemiassa mun muistaakseni lääketiedettä ja luonnontieteitä, jos sen väärin muista. Ja hän lähti sitten tutkimusmatkalle tavallaan apupoikana, eli hän oli Daniel Solanderin, joka myös oli Carvo Linnén oppipoika, niin hänen apulaisenaan, ja päätyi sellaisen herran tutkimusalukselle, Andy Avor-nimiselle tutkimusalukselle, kapteeni Cook,
Ja se on myös toinen semmoinen, mistä meidän pitäisi puhua Turussa enemmän, että meillä on ollut turkulainen Turun Akatemiasta lähtöisin oleva nuori mies, joka on ollut tehnyt pitkän tutkimusmatkan kapteeni Cookin Endeavor-aluksella, ja he on mitannut esimerkiksi maan ja auringon välistä etäisyyttä. He sai salaisen tehtävän tutkimusmatkan aikana, joka salainen tehtävä oli, että he sai käskyksi etsiä vielä silloin tuntematonta mannerta, eli etelämannerta, joka sitten ei löytynyt, mutta sen sijaan he sitten taas pääty Uuteen-Seelantiin ja Australiaan, ja he olivat ensimmäisiä eurooppalaisia, jotka vaikka näki vaikka kenguruita tai koaloja. Eli siinä on aika huikeita juttuja tapahtunut niillä tutkimusmatkoilla. Mutta sitten taas Hermann Spöring ei valitettavasti palannut koskaan Turkuun, vaan hän sai sitten muistaakseni Jakartasta niin punataudin ja menehtyi sitten siellä tutkimusmatkalla. Eli hänet on sitten haudattu Intian valtamereen monien muiden saman aluksen merimiesten kanssa, mutta nämä on aika huikeita, että jos se Spöring olisi tullut takaisin Turkuun, niin mä uskon, että hänellä olisi ollut kanssa varmasti todella mielenkiintoiset luennot siitä, että millainen mies se kapteeni Cook on ja millainen reissu heillä oli Endeavor-aluksen kyydissä. Että aika huikeita tarinoita ja se, mikä mua aina vaikka itsekin on niin kuin omalla uralla saanut paljon viettää aikaa ulkomailla, tehdä tutkimusretkiä, niin mä en koskaan puhu tutkimusmatkoista nykypäivänä, vaan mä puhun aina tutkimusretkistä ja tutkimusmatkat on tavallaan mun päässä, niin ne on säästetty näille tutkimusmatkailijoille, jotka on silloin 1700-1800-luvulla esimerkiksi maailmaa kiertänyt, jolloin ne olosuhteet on ollut aivan erilaiset ja ne matkat on todella ollut haastavia. Se on ollut melkoista elämää ja jännä ajatella Ilarin kanssa etukäteen, kun puhuttiin, niin viittasit siihen, että jännä ajatella, että niillä samoilla seuduilla me voimme kävellä kuin missä Spöring tai Kalm tai vaikka Porttaan on aikanaan käppäillyt. Nimenomaan, ja se on mun mielestä sellainen, mikä meidän pitäisi jollain tavalla myös muistaa, kun haetaan uusia opiskelijoita, että Turku on se ainoa suomalainen kaupunki, missä opiskelevat nuoret, niin te voitte tavallaan kävellä niillä samoilla mukulokivikaduilla, missä on aika nimekkäitä tutkijoita liikkunut. Ja kyllä mun mielestä edelleen niin yliopiston ja tuomiokirkon välisellä alueella, niin siellä pystyy aistimaan sen vanhan akateemisen hengen ja ne akateemiset juuret. Ja se on sellainen hieno fiilis. Tai sitten jos katsoo vaikka jokirantamaisemaa meillä, niin kyllä mulla ainakin, kun mä pyöräilen kotio tuomaan sillä yli ja vilkaisee aina sitä jokirantamaisemaa, niin tulee semmoinen mieleen, että ei hitsi, että on tämä aika hieno kaupunki. No ja musta se on tosi hieno se, tavallaan jos mietin näitä Turku ja Uppsala, joita on tässä puhuttu, koska Uppsalassahan se aistii samalla tavalla, mutta Uppsalassa on edelleen se tavallaan Gustavianum rakennus, joka on nyt yliopistomuseona, mutta on siinä hyvin lähellä vastapäätä tuomiokirkon ovia. Ja samalla tavallahan niin kuin Gustavianum on ikään melkein kuin tuomiokirkon muurissa Uppsalassa ja tuomiokapituli on ollut siinä, niin Turussa akatemian rakennus on ollut siinä tuomiokirkon muurissa. Eli aivan samalla tavalla hyvin lähellä, vielä lähempänä kuin nyt vanha akatemian rakennus tai se 1800-luvun alkupuolella valmistunut on nykyään tuomiokirkko. Mutta tavallaan se, niin kuin, se kaupungin topografia on ollut hyvin samanlainen näissä yliopistokaupungeissa, mikä kiehtoo mua myös tosi paljon. Ja sitten mä olin Uppsalassa tutkijavaihdossa jossain vaiheessa, niin siellä myös vierailin Linneen kotimuseossa ja tuli mieleen näistä yksityisluennoista, mistä mainitsit, että siellä opas kertoi siitä, kuinka Linneet, että tavallaan nämä yksityisluennothan kuului niin kuin professoreille, se oli ihan niin kuin normaali juttu, että professorit piti näiden 4-viikoittaisen luentotuntinsa lisäksi näitä kotonaan yksityisluentoja, mutta siellä Linneen kotimuseossa Linneen piti luentonsa niin kuin talon toisessa kerroksessa siellä aulassa, ja välillä siellä oli niin paljon opiskelijoita kuuntelemassa, että ne opiskelijat menivät siellä niin kuin rappukäytävät, niin kuin rappusissa sinne alas asti, kun ne olivat niin kiinnostuneita näistä Linneen luennoista, että se oli myös sellainen itselle tärkeä kokemus jotenkin elää osana sitä ympäristöä, niin kuin Turussakin se on vielä mahdollista. Vaikka tietysti palon jälkeen paljon toi kaava onkin muuttunut, mutta et tietyllä tavalla se on niin kuin edelleen se kaupunkimaisema on olemassa jossain määrin.
Se, mä tuosta topografiasta vaan sanoisin sen verran, että kyllä se topografia paljastaa just sen, että miten oppineisuus Pohjoismaissakin ja laajemminkin se on kasvanut niin kuin kirkon piiristä, että Turun Akatemian päärakennus, jossa oli kai just nämä auditoriot ja sen vieressä oli sitten anatomiatalo. Se on entinen Turun gymnaasin Collegium Aboensen rakennus ja siitä tuli Akatemian päärakennus ja se on siinä kehän muurissa, niin kuin Mari sanoi tuossa. Ja sitä on sanottu, että Turun tuomiokirkko oli Akatemian päärakennus. Siis että se on ollut semmoinen, koska se on niin kuin syntynyt puhdasoppisuuden ja pappiskoulutuksen sylistä tämä Turun Akatemia, niin se on niin kuin kasvanut esiin kirkon piiristä ja kirkkohan valvoi yliopistollista opetusta vuoteen 1817, koska yliopiston varakanslereina toimivat Turun piispat. Viimeinen oli Jakob Tengström, joka vihittiin arkkipiispaksi 1817. Silloin hän erosi varakanslerin virasta ja erotettiin yliopisto ja kirkko toisistaan. Ja yliopisto oli muutamia vuosia ilman kansleria, tai siis varakansleria, joka oli ikään kuin kanslerin sijainen täällä valvomassa sitä opetusta ja toimintaa Turussa. Varsinainen kansleri oli joku ylimys tai aristokraatti ja se oli sitten Venäjän vallan aikana, se oli Nikolai, perintöruhtinas Nikolai, josta tuli myöhemmin sitten tietysti keisari, mutta et kansleri oli kaukainen, ylhäinen, kun varakanslerit valvoivat sitten oppilaitoksen toimintaa paikan päällä. Mutta siinä on tosiaan ollut kirkon ja yliopiston liitto ja se näkyy topografisesti. Se näkyy Uppsalassa, niin kuin Mari sanoi, mutta se näkyy Turussa. Joo, ja se itse asiassa tuo kirkon ja yliopiston liitto näkyy myös siinä, että nämä mainitut teologian professorit istuivat kaikki myös tuomiokapitulissa. Ja siellä istui myös katedraaliskoulun rehtori ja niin edelleen, että tavallaan se koulun ja kirkon yhteys on ollut todella vahva. Joo. Mutta se sama, mikä minua kiehtoo myös Tartossa, kun sielläkin jossain vaiheessa vietin viikon ja koitin kysyä, että kun siellä yliopisto ja kirkko ei ole sillä tavalla jokirannassa, kun Turussa ja Uppsalassa on hyvin lähellä jokea molemmat, että mistä tämä johtuu, mutta kukaan paikallinen yliopistoihminen ei osannut selittää mulle tätä, mistä se johtuu, mutta se tavallaan on vähän erilainen se topografia Tartossa kuin Turussa ja Uppsalassa. Kyllä. Joo, ja tämä akatemian uskon suhde näkyy myös Kalmissa, siis siinä silloin, kun hän palasi Turkuun ja oli professori jo Turun Akatemiassa ja luennoi näistä Pohjois-Amerikan vuosistaan ja niistä tutkimusmatkoista ja kirjoitti siitä kirjasarjaa, siitä reissusta, niin hän toimi myös siis kahden kirkon kirkkoherrana samanaikaisesti siinä, että nämä on ollut aika monipuolisia kavereita, tutkinut luontoa ja opettanut tutkimusmatkoista ja toiminut kirkkoherrana samaan aikaan sitten. Joo, koska siis siellä filosofisessa tiedekunnassa oli prebendaprofessuureja, eli tällaisia professoreja, jotka sai tietyistä seurakunnista niin kuin tulot niiden kirkkoherroina. Joo. Ja sitten nämä teologian professorit toimi myös, niin kuin, mä en nyt muista tarkkaan, miten se meni, mutta joku heistä toimi Turun tuomiokirkkoseurakunnan kirkkoherrana ja sitten muut tässä niin kuin ympärillä, että tavallaan se kun on kytkeytynyt myös tämä kirkkoherruus näihin professuureihin. Joo. Tärkeitä virkoja siinä vaiheessa. Ja mainitsit Mari tuolla aiemmin myös, että siis yliopistolla oli oma tuomioistuin. Joo. Miksi? No se on siis keskiaikainen, se kuuluu yliopiston privilegioihin, eli etuoikeuksiin, jotka määritellään näissä konstituutioissa, jotka sitten hallitsija antoi kaikille ruotsalaisille yliopistoille, ja se on keskiaikaista perua, siis kun niin kuin Jukka mainitsi, niin Uppsalaan kopioitiin, muistelen myös, että oli Pariisista nämä konstituutiot, eli tavallaan ne privilegiot sitten periytyy sieltä, ja sitten Turkuun tietysti myös sitten Uppsalasta ja näihin muihinkin, eli se on semmoinen, mä sanoisin, että se liittyy tämmöiseen yleisempään ajatteluun 1600-luvulla, jossa vertaiset tuomitsevat vertaisiaan, joka tarkoittaa sitä, että niin kun yliopistoväki eli papisto kuuluu tähän omaansa ja sitten tietysti porvariston tuomioistuimet on nämä kaupungin tuomioistuimet, talonpojilla käräjät, aateliset, hovioikeus ja niin edelleen, että se liittyy siihen. Ja konsistorit on yksi semmoinen erityistuomioistuinten ryhmä Ruotsin valtakunnassa 1600-luvulla, eli sitten niin kuin erikseen on myös vuorioikeudet, eli nämä liittyy näihin apua. Eli siis kun kaivetaan jalometalleja maan perästä ja ruukkeihin, ja sitten on tietysti myös
laivastolla oli omia tuomioistuimia ja sitten armeijalla. Eli hän tavallaan kuuluu tällaisiin niin kuin osaksi tällaista erityistuomioistuinten ryhmää, joita ei itse asiassa ole ihan hirveästi tutkittu. Tuossa näkyy hienosti tuossa Marin esityksessä, että mikä on säätyyhteiskunnan rakenne ja miten ne korporaatiot niin kuin valvoo itseään ja siinä on selkeät rajat. Sanotaan nyt vielä, että siis konsistori oli siis professorikollegi, että se koostui rehtorista ja professoreista ja se oli siis tämmöinen kuin kurinpitoelin ja siellä tuli tosiaan näitä rangaistuksia ja ylioppilaat joskus joutui tähän tämmöiseen niin kuin sanotaan karsseriin, joka on siis tämmöinen niin kuin putka, ylioppilaiden oma putka, jossa he sitten kärsivät jonkinnäköisen vapausrangaistuksen. Mä en tiedä, kuinka usein sitä on käytetty. Ehkä sitä on käytetty 1600-luvulla ja 1700-luvun alkupuolella enemmän, koska sitten mä oon lukenut tämmöisiä tietoja, että 1700-luvun jälkipuolella, ihan 1800-luvun alussa, karsseri oli melko tyhjä koko ajan, että ei ollut semmoisia kurinpitorikkomuksia ja muita, että olisi jouduttu ylioppilaita niin kovasti rankaisemaan, että olisi karsseriin joutunut. Vähän, varmaan riippuu. Mä 1600-luvulla karsseria, siis sehän oli tosi heikossa kunnossa. Ensinnäkin se oli, niin kuin muistutti lähinnä maakuoppaa, ainakin osan ajasta. Ja se oli enemmänkin semmoinen, niin kuin, se ei ollut rangaistuskeino sinällään, vaan Joo. Se oli säilytyspaikka ja semmoinen niin kuin näpäytyskeino, sillä yritettiin saada ikään kuin ohjattua opiskelijaa ymmärtämään oman parhaansa ja esimerkiksi tunnustamaan tekonsa. Mutta sitten, mä en ihan tarkkaan tiedä, miten se 1700-luvun aikana kehittyy Turussa, mutta Tartosta tiedän ainakin sen, että siitä tuli semmoinen tietynlainen prestiisi juttu, että et sä ollut niinku opiskelija, etkä mikään, jos et sä ollut jossain vaiheessa ollut siellä karsterissa. Ja se niinku sinne joutui niinku kaikenlaisista syistä, jos puhuttelit epäkohteliaasti naista kadulla, niin tuli karsseria. Ja sillä tavalla, mutta se karsseri myös ei ollut niinku, se ei ole semmoinen putka kuin mitä me ajatellaan putkana, että sut laitetaan jonnekin ja sä et saa tavata ketään ja sulle annetaan luukusta ruokaa, vaan että siellä sai, niin kuin opiskelutoverit sai käydä tapaamassa sua ja se oli ehkä semmoinen, että kun luennoilla piti käydä, vaikka istukin karsserissa ja osallistua Jumalan palveluksiin, niin kuin opiskelijoille kuului, mutta että tavallaan sä et voinut mennä sinne sun varsinaiseen kortteeriin, vaan sun piti olla siellä karsserissa ja sitten ja sinne piti niin kuin kavereiden järkätä ruokaa, että ei se niin kuin tavallaan ruoka ei tullut talon puolesta. Että niin kuin se oli niin kuin vähän erilainen systeemi kuin mitä ehkä nykyään ajatellaan putkalla. Joo, mulla tuli se putka siitä mieleen, kun tuolla nykyisessä akatemiatalossa, joka valmistui 1810-luvulla, niin siellähän on se karsseri siellä sisällä. Mä en ole koskaan siellä sisällä käynyt, mutta mulla joku näytti sen vaan, että se on tuossa suunnassa, että se ei ole mikään maakuoppa tosiaan, koska se on sitten siellä jossakin siellä talon uumenissa, siellä sisäpihalla. Joo, se on siellä sisäpihalla ja kun menee sinne, kun oli se näyttely, siellä oli siellä akatemiatalossa oli näyttely liittyen juhlavuoteen, niin se näkyi sieltä portaikon ikkunasta. Just. Että tässä se on, mutta ja Tartossahan ne karsserit oli siis vintillä, siellä sen yliopistorakennuksen vintillä, että se on ollut vähän niin kuin eri paikoissa, eri yliopistoissa eri aikaa. Kuka näitä rikkomuksia sitten kadulla oikein tarkkaili? Oliko siinä sitten opiskelijatoverikin saattoi käräyttää sitten jonkun hulivilin? No mä en tiedä itse asiassa. Varmaan naiset todennäköisesti ne kävi sanomassa, koska se on niin kuin, ihmiset oli hyvin tietoisia siitä, että mitkä ne normit oli, mitä laki sanoi, mitkä järjestyssäännöt koskee opiskelijoita, mitä ne sai tehdä, mitä ne ei saanut tehdä. Se oli siis, kun sen näkee, näistä mäkin olen käyttänyt lähteenä konsistorin pöytäkirjoja, niin niistä näkee kyllä sen, että se niin kuin aikalaiset todella hyvin tunsi sen lainsäädännön ja kaikki säädökset, että kyllä ne tietää. Niin. Se tietysti perustui siihen, että niitä luettiin, siis se kuului siihen, että niin kuin niitä luettiin kirkossa Jumalan palvelusten yhteydessä, sitä niin kuin lainsäädäntöä ihmisten tuli oppiessa. Ja niin kuin te sanoitte, esimerkiksi portaan pystyi ulkomuistista kulatelemaan pitkät pätkät oppineiden tekstejä, niin tavallaan se kuului myös siihen niin kuin oppimistapaan. Mm. 1600-luvulla se oli hyvin voimakkaasti tällaista niin kuin ei niinkään ei kirjoitettu muistiinpanoja, vaan opittiin kuuntelemalla.
Ja se luennointitapa ja saarnaamistapa oli hyvin lähellä toisiaan, että tavallaan ihmisten piti oppia siitä, kuinka ne kuulee. Joo. Ja isoja kokonaisuuksia sen sijaan, että opeteltaisiin jotain pikkutarkkoja yksityiskohtia, paitsi porttaa nyt tietysti ilmeisesti oli kykenevä ottamaan nekin haltuun. Mutta. Se on nuo pahimmat rikokset, eli henkirikokset ja tapot ja murhat, niin niitä ei kai sitten konsistori käsitellyt, vaan ne taisi mennä maallisiin tuomioistuimiin jonnekin muualle. No, konsistori tutki, mutta ne niin kuin kaikissa kuolemaantuomion johtavissa rikoksissa, niin ne meni automaattisesti sitten hovioikeuden päätettäväksi lopullisesti. Niin kun nämä toiminnan konsistorit samalla tavalla kuin muutkin maalliset niin kuin alioikeudet, eli käräjät ja raastupa ja kännerioikeus kaupungeissa, eli ne tutkii ja ne antaa niin kuin tuomion kimmut, että tuomio menee vahvistettavaksi sitten hovioikeuteen. Eli ennen kuin se tuomio pannaan täytäntöön, niin se asia menee hovioikeuden läpikäytäväksi niissä rikoksissa, joista on niin kuin säädetty kuolemantuomio. Onko siitä tietoa, että tapahtuiko siellä henkirikoksia Turun Akatemian aikana akatemiassa? Siis kyllä tapahtui, tai siis varmasti tapahtui, en nyt juuri muista näitä tapauksia, mutta tiedän, että siellä on sellaisia, että on ollut niinku tappeluita ja sitten niiden jälkiseurauksena joku kuolee ja sitten tutkitaan, että mikä se syy on, että mihin on kuollut, että jos tätä tyyppiä on lyöty päähän ja sitten ei olla, niin kuin ollaan sitä mieltä, että se ei ole siitä täysin toipunut, niin sitten just otetaan selvää, että kuka on syyllinen ja minkälainen tuomio siitä tulee. Ja niin kuin, kyllä joo, kyllähän ne opiskelijat siis tappeli, kyllä, niin kuin kisällien kanssa, sotilaiden kanssa, kyllä niin kuin tappeluita tuli. Mutta että kaikista, siis lainsäädännön mukaanhan jokaisesta mustelmasta piti maksaa tietty sakko haavoista ja niin edelleen. Eli niistä oli niinku tarkat säädökset, mitä niistä sitten tuomitaan ja minkälaisia sakkoja ja sitten myös korvauksia uhrille niistä maksetaan. Sitten kaikki muuttui 1827, Turun palo ja sen jälkeen. Mitä tapahtui Turun akateemisille juurille? Niin, no Turku siirtyi, tai siis yliopisto, silloinen sitten oltiin jo yliopisto, eikö niin Jukka, niin se sitten siirrettiin Helsinkiin 28. Joo. Sitten se perintö siirtyy sinne. Siinä siirtyi osa professorista, kaikki ei lähtenyt, siis osa professorikunnasta jäi Turkuun, ei jaksanut muuttaa enää varmaan sen takia, että oli eläkeikä lähellä tai oltiin liian vanhoja ja katsottiin, että osa lähti sinne, se oli iso muuttokuorma ja se ilmoitus oli kai dramaattinen, mä muistan lukeneeni, että se oli silloin, oliko se syyskuussa 1828 vai lokakuussa 28, milloin se tuli se ilmoitus? Eikö anteeksi, 27 tietysti. Se tuli heti palon jälkeen, kai tuli, että kun konsistori kokoontui tuolla Engelin piirtämässä tähtitornissa siellä, niin sinne tuli ilmoitus, että keisarin päätös, että yliopisto siirretään pääkaupunkiin. Näin mä muistan lukeneen, ja se olikin tietysti aikamoinen uutispommi, ja ruvettiin valmistelemaan yliopiston siirtoa. Mutta se on tietysti monimutkainen kysymys, että mikä sinne niin kuin siirtyi ikään kuin opillisaatteellisesta perinnöstä, että siitä voisi varmaan pitkäänkin väitellä ja kiistellä, että mitä se oikeastaan merkitsi ja tarkoitti, että yliopisto siirtyi Helsinkiin, että mikä jäi tänne ja mikä siirtyi, mutta se on ihan selvää, että Turku, niin kun siitä tuli enemmän tämmöinen kauppa- ja porvarikaupunki mun nähdäkseni, että sieltä tämä katosi se akateeminen niin kuin semmoinen loisto tai semmoinen tietty kiilto, että se ainakin semmoinen muutos sitten Turkuun. Ja sitten kaikki tietysti Turussahan oli niin kuin yliopistojuhlat, jotka väritti sitä kaupunkikuvaa, opiskelijat teki näytelmiä, opiskelijat kirjoitti runoja häihin ja niin edelleen. Tavallaan semmoinen varmaan niin kuin kulttuurielämän muutos oli suuri. Täällä ei ollut enää promootioita, promootiokulkueita ja sellaista, mitä siihen akateemiseen maailmaan kuuluu. Joo. Sitten 1900-luvun alkupuolella heräsi Turussa halu perustaa yliopisto ja tavallaan uusi yliopisto sitten perustettiinkin kansalaiskeräyksen turvin 1920, mutta se on niin kuin
kokonaan uusi yliopisto, mutta vanhoilla juurilla. Kiitoksia tästä illasta. Hyvin mielenkiintoisia kertomuksia ja tietoja historiasta. Eli kiitoksia tohtori koulutettava Mari Välimäki, dosentti Jukka Sarjala ja professori Ilari Sääksjärvi. Kiitoksia. Kahden viikon päästä me hypätään taas ihan toisenlaiseen aiheeseen tiedelinjalla, eli silloin me puhutaan työhyvinvoinnista ja siitä, että miten sitä voitaisiin parantaa. Eli on laskettu, että työpahoinvoinnin hintalappu on melkoinen, parikymmentä miljardia Suomessa, ja nyt meillä on aiheesta keskustelemassa Satu Teerikangas, professori Satu Teerikangas, jonka johdolla on tämmöistä hyvää työkaveruutta hanketta viety eteenpäin, yliopisto-opettaja kieli- ja viestintäopintojen keskuksesta Marianna Hoikkala, joka käytännössä opettaa tätä viestintää, jonka avulla voidaan työhyvinvointia parantaa, ja sitten kasvatuspsykologian professori Niina Junttila, joka on puolestaan tutkinut tämmöistä työpaikka-ostrakismia, eli sitä, kun jotakuta joku yhteisöstä syrjäytetään, siirretään syrjään, hänelle ei puhuta tai muuta. Mietitään silloin, miten saadaan työhyvinvointia kehitettyä. Mutta kiitoksia tästä illasta, Mari, Jukka ja Ilari, ja nähdään kahden viikon päästä. Kiitos paljon, ja Marille hei tsemppiä väitökseen. Tsemppiä. Hyvä. Moi moi. Moi moi. Moi.